No niin, tässä eränaisen testi, miten nukutaan tällaisessa riippumatossa. Tässä mallissa on hyvin tämmöinen hyttysverkkokin tässä päällä. Saas nähdä, mä en ole ikinä ennen nukkunut tällaisessa riippumatossa. Onnistuuko se ollenkaan vai ei. Mut nyt se nähdään tänä yönä aamulla. Sitten kerron, että miltä siellä tuntui ja tuliko nukuttua vai läksinkö maitojunalla takaisin kotiin. Mulla on makuupussi tuolla jo valmiina. Nyt mun pitäisi yrittää itteni saada tonne pussin sisään. Katsotaan taas nyt, kuinka tässä käy. Tähän mennessä vielä suoriuduttu aika hyvin. Patjat tahtoo mennä kyllä vähän vinkkaraa tässä hommassa, että ne ei oikein pysy tuossa suorassa, mutta mä sain itteni jo sisälle. Laitetaan vielä vetoketju kiinni. Täällä kätevä tämmönen tasku täällä, missä pitää laittaa ulkopuolelle, että vetskari saa kiinni. No niin, nyt mä oon täällä sisällä jo aika hyviä. Ei muuta kuin sitten yrittää nukkua täällä. Hyvää yötä ja aamulla tavataan. Heippa! No niin, täällä tämä eränainen testailee riippumattoa, että voiko tällaisessa nukkua. Tässä riippumatossa on tällainen hyttysverkko. Mä oon ripustanut tän tänne meidän paviljonkiin, missä on katto päällä, ettei nyt sitten sade ainakaan yllätä, vaikka ei nyt ollut luvattukaan sadetta. Mä yritin äsken laittaa tyynynkin pään alle, mutta ei se ainakin ensimmäisenä tuntuu, että se on liikaa, koska tässä on pää jo muutenkin ylhäällä. Tämä on vähän outo tämä nukkuma-asento, kun jalat on ylhäällä ja ylävartalo on ylhäällä. Saa nähdä, tuleeko tästä nukkumisesta yhtään mitään. Onko mulla riippumatto liian löysällä ja häiritseekö hyttysten ininä. Ja miten tämän makuupussin kanssa, tämä on uusi makuupussikin, niin kuinka mä tämän kanssa tuun toimeen täällä. No, se nähdään sitten aamulla tai sitten voi keskeytyäkin koko homma, jos tää ei oikein tullut omalta tää juttu. Hyvää yötä. Kello on 4 aamuyöllä. Mä en oo nukkunut juuri silmäystäkään. Musta tuntuu, että tää kokeilu oli tässä. Aivan ihanaa kuunnella lintujen lauluja näin aamustun jo, mutta tämä asennon hakeminen tässä riippumatossa ja tämän makuupussin sisällä tuntuu, että on aika mahdotonta. Mulla särkee kolottaa selkää ja mulla on pää kipeä, kun niskaa sattuu. Ja ei oikein ollut kovin mukava tämä alusta. Ehkä mä nyt luovutan ja lähdenkin nukkumaan tonne yläkertaan. Jes.